Heipä hei arvoisa videon katsoja. Facebook ja Facebook Marketplace. Paikka, jossa ihmiset myyvät kaikenlaista, jopa antavat. Mutta siellä on usein ollut puhetta siitä, että näitä myynti-ilmoituksia, niin niitä ei saisi niinku lähteä kommentoimaan, että se on niinku kauhean huono juttu, että jos sä menet vaikka kommentoimaan siitä, että nyt sä pyydät ihan liikaa, nyt sä pyydät liian vähän tai ylipäätänsä mitään, että se pitäisi olla sellainen, niin kuin se marketplace itsessäänhän on, että kommentteja ei näe, mutta sitten kun on näitä myyntiryhmiä, niin sitten joissain on se, että sääntönä, että edelleenkään niitä ei saisi kommentoida, vaikka se kommentointikenttä on jätetty sinne avonaiseksi. Niin mikä on mun mielipide tästä? Niin mun mielipide on ehdottomasti se, että meillä pitää olla oikeus kommentoida niitä myynti-ilmoituksia jo ihan senkin takia, että joku saattaa myydä ylihintaa tavaraa jo senkin takia, että ei tiedä sen tuotteen todellista arvoa. Tai alihintaa samasta syystä. Ja se, että niinku sen antaa palautteena, että hei, nyt menee vähän liian kalliilla, että tästä näytönohjaimesta vaikka sai vaikka niin tuon pyytämäsi summan vuosi sitten, mutta ei missään nimessä enää. Ja sitten saadaan ehkä niin, että myyjä sit myy sen halvemmalla tai sitten toisaaltaan kalliimmalla. Ja sitten saadaan se, että myyjä mahdollisesti myy sen edullisemmin siihen hintaan, miten se niin kuin katsottaisi järkeväksi. Että ei tule joku ostaja huijatuksi ikään kuin sen takia, että myyjä ei tiennyt. Eli tällainen niin kuin järkevä avoin palaute siitä tuotteen hinnasta niin on mun mielestä kohdillaan. Mutta sitten kaikenlainen semmoinen panettelu, että niin kuin yritätpä siinä nyt taas ja luuletko löytäväsi tälleen ostajia ja ei mikään ihme, että kauppaat sitä tai jotain tällaista. Että se ei ole niinku sen tuotteen semmoinen mielipidefoorumi, vaan nimenomaan siitä hinnasta kannattaa keskustella. Ja sitten kysyä siitä tuotteesta niinku toimivuudesta ja sen sellaisesta tietenkin. Mutta se panettelu, niin se ei sitten kuulu kyllä niihin ryhmiin. Että se pitää huomioida se, että mikä on sitä järkevää palautetta ja mikä sitten ei. Et se olisi hyvä, niin kuin, että se löytyisi semmoinen kultainen keskitie, että sieltäkin, niin kun mä tiedän sen, että monikaan ei Facebookissa pysty olla hiljaa, se semmoinen ikään kuin vihjailu, että tämä huijaa, koska pyytää satasen, niin se pitää kitkeä pois sieltä, mutta muuten niin kuin se keskustelu siitä hinnasta ja tuotteen nykypäivän hinnasta, mikä on mahdolliselle ostajalle ehkä niin kuin järkevää maksaa jostain tuotteesta. Ja sitä voi perustella kyllä. Että ei sekään ole silleen, niin kuin, että sä vaan sanot sen, että no tältä nyt tuntuu, että tämä on jo vanha, että ei tässä voi pyytää näin paljon. Se ei aina tarkoita sitä, että mitä vanhempi on, niin sitä halvemmalla sen saa. Että voi olla tällaisiakin kultaisia esimerkkejä, joita halutaan ihan vaikka keräilyn vuoksi. Että se ei tarkoita silloin sitä, että kun se tuote on ikään kuin vanha tai sitä ei tueta enää, että se menisi siihen käyttöön, missä vaikka näytönohjaimia tänä päivänä käytetään. Tällä saattaa olla aivan erilainen merkitys. Tämä saattaa mennä johonkin entisöityyn Mäkkiin esimerkiksi, mistä tämä on ilmeisesti kai revitty joskus aikoinaan poiskin. Ja sitten niille on oma hintansa siellä pienessä segmentissä. Ja tämä pitäisi myös sitten muistaa niiden ihmisten, jotka menee sinne sanomaan heidän, niin kuin, että he tietävät. Ja kun eivät välttämättä tiedä, että sitten olkaa tarkkoja, mitä siellä huutelette, sanotaan näin. Mulla on kai tässä sitten sen enempää. Hei, kertokaa oma mielipiteenne, mitä tykkäätte tuosta marketplace-ideasta. Mun mielestä noin tori-jutut,
mitä on verkkosivuilla, niin ne ei välttämättä ole kovin hyviä. Että niin kuin tällainen, että missä pääsee suoraan kontaktiin myyjän kanssa, on ehdottomasti parempi paikka aina kuin semmoinen joku sivu, joka osoittaa jonkun tuotteen myytäväksi ilman, että on interaktiota sen tuotteen myyjän kanssa, paitsi sitten niin kuin huomattavasti hitaammin esimerkiksi sähköpostissa. Niin mä kyllä dikkaan siitä, mitä toi Facebook yrittää tehdä, mutta se on sitten meistä ihmisistä aina kiinni, että miten se toimii. Mutta joo, kertokaa mielipiteitä. Täältä tähän.